Oot sä tyyppi, joka rakastaa liikuntaa ja urheilullista elämäntapaa syvästi ja on haaveillut PT-urasta? Mut sit samaan aikaan ehkä oot jossain perusduunissa, millä saa laskut maksettu, etkä ole ihan varma, että miten lähtisit toteuttamaan haavettas personal trainerin urasta. No, mun nimi on Jonne ja mä toimin valmentajana ja osakkaana Cell Creek Performance Unitilla. Ja meillä on sellainen tilanne, että me lähdetään nyt aika kovalla kädellä rekrytoimaan uutta jengiä. Omalta osaltani mä voin sanoa, että tänne siirtyminen on ollut aivan mahtava keissi mulle. Silloin kun tulin talliin, niin saatiin tosi kätsysti siirtymävaiheessa hoidettua semmonen sopimus, ettei raha-asioista tarvinnut huolehtia. Ja sitten samaan aikaan, koska meikäläisellä business-hommat oli aika vierasta kamaa, niin eipä tarvinnut kauheasti miettiä asiakashankintaa, vaan meillä tosiaan markkinointi pelittää, asiakashankinta pelittää ja saa tosi paljon tukea ihan asiakassuhteiden hoidossakin. Ja nyt olisi ehkä sitten sellainen tilanne, että me haluttaisiin tietää enemmän susta, joten korvat hörölle. Nimittäin seuraavaksi tulee vähän semmoista infoa, mikä kertoo sitten, että minkälaista valmentajaporukkaa me haluttaisiin meidän talliin. Jes, katsotaan eli mistä hommassa on kyse. Eli kiinnostuksen kohteet. Tässä on vähän kaksi puolta, eli toisaalta se, että minkälaista me SPU-porukka ollaan ja vähän, että minkälaista kulttuuria me halutaan, että säkin edustat. Niin meillä nyt keskeistä on sellainen, että monella coachilla on kamppailualeitajustaa, löytyy ihan SM-tason kamppailijaa lukkopainista ja MMAssakin on useampi kaveri kisaillut. Ja sama syssy sit voimaharjoittelu, että siinä on kaksi isoin tämmöistä treenin puolelta tulevaa esimerkkiä. Sitten no ihan tämmöisiä hauskoja juttuja, että raskas rocki, heavy rap, tämmönen aika aggressiivinen musiikkityyli sopii meihin, että jos tunnistat itse siitä, niin mikä jottei. Sitten kans keskeinen pointti on meille, että tykätään tehdä duuni ihmisten kanssa, se nyt on sanomattakin selvää, että kun ollaan personal trainereita, niin siitähän hommassa on kyse. Ja ylipäänsäkin on tämmönen urheilullinen sakki, että meillä löytyy sit kans ihan maailmanluokan tanssija on yksi coachi, ja löytyy sit kaikkea kipeilijää, mitä muuta. No nyt en pysty heittämään hatusta. So what? Ongelmat. Eli nää on vähän semmosia, että yritetään miettiä, että mikä on sun tilanne ja minkälainen monen meidän coachin tilanne on ollut ennen kuin ne on tullut tälle. Niin yksi keskeisimpiä pointteja, mitä mainitsin jo tuossa aiemmin, on toi taloudellinen vakaus. Eli se, että voi olla vaikea siinä PT-urasta haaveillessa siirtyy oikeasti toteuttamaan sitä haavetta. Ja se, että miten sä pystyt siirtymään fiksusti silleen, että sä saat laskut maksettua, vaikka se olisikin vain muutama kuukausi, niin se voi olla siltä se kriittinen pointti. Niin siihen meillä on ratkaisu. Sitten yksi pointti, mikä voi olla, että PT-kurssit on aika hintavia, niin niihinkin voi olla vaikea sit saada siinä hetkessä sitä sijoitusta tehtyä, ja ne vie myös aikaa, mikä voi olla vaikea sit jonkun muun duunin ohessa saada sovitettua. Sitten kans se pointti, jonka mainitsin, niin se business-tiedon, markkinointitiedon puute, minkä sitten korjaantuu ehdottomasti täällä meillä, koska se puoli rullaa, eli sun ei tarvi ymmärtää niistä asioista. Me halutaan, että sä oot rautainen coachi. Ja viimeisenä meidän kulttuuri SPUlla on se, että me ollaan tosi tiivis työyhteisö, kaikki tuntee kaikki ja voisi sanoa, että kaikki on enemmän tai vähemmän oikeasti hyviä ystäviä keskenään, eli isojen ketjusalien kulttuuri on tosi vieras meille ja sen takia me koetaan, että meillä on etulyöntiasema työympäristössä sen suhteen. Yes. Ja sitten tarjouspuolelta se, että mitä me voidaan sulle tarjota, on se, että me pystytään tarjoamaan siirtymäajalla semmonen diili, että 2 tonnia kuussa. Ja siitä yksityiskohdista voidaan neuvotella sit, jos tärppää. Mut me nähdään, että se on semmonen summa, jolla kyllä ei kenelläkään pitäisi olla ongelmaa päästä siirtymään siitä omasta vanhasta duunista tänne meille hommiin. Ja sit iso valtti meillä on se, että me ollaan käytetty isoja summia siihen, että meillä on kaikkein parhaat mahdolliset kurssitukset ihan kansainvälisellä tasollakin mitattuna. Eli saat kyllä parasta mahdollista PT-koulutusta, joka kyllä voisi väittää, että vetää vertaansa mille tahansa mitä saisit ihan face-to-face tasolla muilta personal trainer koulutuksen tarjoajilta. Mutta jos sä pelkäät työtä, etkä ole valmis oikeasti paiskimaan hommia, toisinaan joskus aamusta iltaan, esimerkiksi meillä on tapana toisinaan vierailla firmoissa ja tekemässä InBody-mittauksia, niin sitten ei kannata oikeasti hakea meille duuniin, koska välillä joutuu tekemään pidempiä päiviä. Ei se mikään rutiiniomainen juttu ole, mutta joka tapauksessa se kannattaa pitää mielessä. Sitten toisena
Jos sulla on sellainen olo, että sä tiedät jo tarpeeksi, joko sen takia, että sä oot ylimielinen, tai sen takia, että sulla on jo oikeastaan aika pitkälle kehittynyt oman näköinen coachausfilosofia, niin me ei välttämättä olla oikea paikka sulle, koska meillä on meidän oma metodi, jonka avulla me tarjotaan yksilöityä palvelua, ja me halutaan, että jokainen coachi toimii sen metodin puitteissa, jotta homma pysyy hanskassa. Niin, jos kaipaat jotain oman näköistä, niin me ei välttämättä olla just sulle. Ja viimeisenä, jos sä et ole hyvässä kunnossa, niin sitkään ei myöskään kannata hakea. Ja perustasolta tarkoittaa sitä, että me toivotaan, että sä oikeasti oot liikunnallinen, syöt perusterveellisesti, mutta sitten vähän syvemmällä tasolla sitä, että sulla on elämän rutiinit, arkirutiinit kunnossa ja ne elämänhallinta, koska me kuitenkin ollaan nuori kasvuyritys ja asioita voi tapahtua hyvinkin nopealla temmolla. Ja siinä kohtaa on kyllä aika helppo tipahtaa sit kelkasta, jos ei pysty pitämään omaa elämää hallussa. Mut jos nämä on hommat on hanskassa ja kaikki nämä vaikuttaa siltä, että sä oot kiinnostunut, niin sit vastaappa siinä videon tekstissä oleviin kysymyksiin, laita meille yksityisviestiä ja katsotaan tärppääkö.